Nyt saan. Nyt saatana 100 heittoa tullut ja nyt on koko ajan. Tää on pieni. Tulee. Ne näkee pinnalla, kato, kun ne puhaltaa tuota ilmaa. Nyt ne tietenkin sukelsi meidän alta. Nyt mä sain ainakin tuohon videolle jo näkyviin. Kuvaan niitä ei saa, ne lähtee niin äkkiä. Matka oli kuin muu mukka. Jos on se, tommoinen kun nappaisi kiinni, niin sit tulisi ongelma melkein. Nyt joutuisi veneen kanssa väsyttämään. Nyt se pyörii ja ennen häippäs taas. Täytyy pistää video seis. Joo, aika muista. Mitäs tappiletella? Se on varmaan ihan. Ei se meni niin kauas taas. Kato, jumalauta on nopea.